Moikka! Tänään tehdään korvapuusteja. Se on ehkä hienoin pulla mun mielestä, mitä mä ainakin henkilökohtaisesti itse tiedän. Ja se tekeminen ei ole vaikeeta. Ja mikä hienota, niin tää on semmonen koko perheen juttu. Että nyt vaan tän kun opitte tänään, niin nyt lapset mukaan leipomaan ja teette yhdessä hauskoja juttuja. Kädenlämpöinen maito. Lisätään joukkoon hiiva. Jos käytätte kuivahiivaa, niin se kannattaa laittaa tuonne vehnäjauhojen joukkoon. Mutta tämmönen tuore hiiva, niin aina nesteeseen. Sitten joukkoon sokeria. Sitten kaademumma, se tekee semmoisen oikein hienon pullamaisen tuoksu. Toinen asia, johon kaademumma kannattaa käyttää. Moni aasialainen ruoka sisältää kaademumma. Se sopii sinne myös erittäin hyvin. Sitten suolaa. Tärkeä asia, että saadaan se pulla maistua oikein hyvältä. Pieni määrä suolaa. Tämän jälkeen sekoitetaan vaan kaikki ainekset ja lähdetään lisäämään tänne jauhoja. Ja tähän ohjeeseen tulee noin 14 desiä näitä jauhoja. Nyt lisätään joukkoon sitten pehmeä rasva. Tänhän voi myös sulattaa ja laittaa, mutta laitetaan nyt tällä kertaa tänne pehmeänä tämä rasva tänne mukaan. Sitten annetaan vielä, tarkistetaan jauhon määrät ja sen jälkeen pistetään liinaa alle taikina kohoamaan. Taikina on jaettu kahteen osaan. Mä levitin rasvan tuohon pintaan ja sitten laitetaan tietysti kanelia. Aika reilusti saa olla kanelia. Sitten hienoa sokeria. Tämä on nyt vähän niin kuin oman tunnon mukaan. Mä kun teen korvapuusteen, mä laitan aika reilusti. Se on niin hyvä maku, semmonen sokeri, kun se paahtuu tuonne väliin. Ai, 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 ai. Tämän jälkeen sitten ehkä se tärkeä vaihe, se rullaaminen. Eli otetaan tämä alkupää oikein tiivis, tämmönen hyvä palko tähän etureunaan. Niin sen jälkeen se pysyy pyöreänä hyvin, tämä teidän korvapuustin muoto. Ja me jätin tätä täytettä vähän vajaaksi täältä etureunasta, koska se hiukan juoksee aina tuolla edellä ja se rasva valuu, niin sitten ei tule liian paljon siihen pellille. Eli saumapuoli alaspäin ja tämän jälkeen lähdetään leikkaamaan. Ja nyt leikkaatte niin, että selkeästi käännätte koko ajan veistä ja jää tuommoinen hyvä kärki tuohon, jonka jälkeen se kärjestä on sitten hyvä painaa se keskiosa alas. Ja näin me saadaan siitä sitten nätti, kaunis korvapuusti aikaiseksi. Nyt peitetään sitten leivin liinalla meidän herkulliset korvapuustiaihiot. Annetaan rauhassa nousta. Tämän jälkeen sitten voidellaan kananmunan vesiseoksella. Raesokeria pintaa 225 ja 10 minuuttia. Sen jälkeen kylmä maito viereen, niin siinä on loistava herkku tiedossa. Lämmin pulla, kylmä maito, siinä on loistava makuyhdistelmä. Jos ihmettelette, miksi mulla on tää roosanauha rinnassa, niin roosanauha kokkaa mun kanssa koko lokakuun ajan. Me nähdään jälleen maanantaina. Nyt kaikille hyvää viikonloppua. Moi moi!